Hei, ootas, mä avaan sen kyyti. Joo, sinne tota... Nostas vähän ylemmäs, mä näen, mitä tätä viedä. Joo. Viiä se sinne viimeiseen. Joo. No, vähän heilu, mutta tuota... Kato! Oi, kato! Mihin ai kamala! Mä näin sitä oikein metikkö. Pieruvarasto haisee, meidän pitäis sille tehdä jotakin. Otetaanko me semmonen työ vastaan? Vaikka. Mitäs puolitoista miljoonaa, jos ottais tuo jopeesko? Ai. Peltorit korville ja pyykkipojat. Nennäkö me? tässä olisi kyllä projekti. Sä rakennetaan siis basementti ensin, sitten kerros ja sitten kattokin. Ja... Nyt tässä on vuosisadan työmaa. Vittu, tässä on muuten pikkusen varmaan kaivuukoneet hommia sitten. Niin, eli siis maatilan paskat haisee, niin meidän pitää rakentaa siilot, mihin laitetaan ne paskat, niin ne enää haise. Selvä homma. Okei, no hyvä, ei tätä koko peltua tarvikaan kaivaa, mutta kyllä täällä melko iso. Kyntä. Kyllä me kuule vuokrataan molemmat omat kaivinkoneet ja ruvetaan kaivamaan, ei tästä muuten tuu mitään. Se on kyllä ihan totta. Siinä saa toinen pyöritellä peukaloita jos ei. Äsken tää melkein ottaa tota se rekka viereen ja lastata suoraan noin myydä se paska sit. Niin se voi mennä suoraan sinne rekaan kyytiin vaan ja myy. Vittu, minä otan tommosen kunnon. Minä otan tommosen kunnon vehkeen sieltä. Jännä, että paskastakin maksetaan. Toosa. No, sullakin on toosa. Ah, niin, mullakin on Atlas. Otitko ne Atlas? Juu. Mä vähän levuutin tuossa tuota kaivinkoneskilliäkin, niin tämähän hoituu nopii. Se on kuin pikku ruipautus, niin se on siinä. Yksi kauhallinen 0%. Pitääkö se laittaa valot päälle? Yövalot päälle. Täs kaikki saatana valot päälle. Oho. Oho, osuuko rekaan tänne? Ei kai se niin. Siellä on kato... Siellä on ne korjaajahessut, niin ne korjailee. 0% vieläkin. Kyllä tässä menee pikkusen aika. Ai niin joo, meillähän on korjaajat. Nyt tuli 1%. Kyllä. 300 kauhallista vaan. Sieltä taisi saadakin sen tota... 1,5 miljoonaa tästä. Mä voin katsoa, että onko tuolla rekaa se. Oho, sulla on mennyt vähän rekaa ohi nämä. Itse asiassa sä oot jättänyt ne ohi sinne. Mä en viittinyt sanoa mitään vaan, kun sä oot toimitusjohtajalle. Ai jaa. Ah, tää on jo ylikuormus, joo. 3,5 tonnia, ilmasta rahaa. No niin, tämähän on ihan ilmasta. Mä tässä kato maksetaan nää toosat. Se oli 1%, eli 200% kertaa 3,5. 200 kertaa 3,5. Itse asiassa. Kyllä se pitää melkein käydä vuokraa toinen rekkakin. Iso rekka, ei tästä tuu mitään, että pitää koko ajan käydä tyhjentämään. Jompikumpi aina juoksee sinne ja... Joo. Ai justiinsa. Oho. Miksei tää mun prosentti etene yhtään? Mä niinku väittää, että tässä ei hommia tehty. Sulla on pieni kau. Tämähän on terapeuttista hommaa tässä vettä. Sä sen näkee sen oman kädenjäljen. Ja vittu kaikki ohi. Kaikki ohi. Laitetaan vähän tuonne koneet pellillekin. Joo. Tuo on... Kyllä sitä rahaa vaan. Kohta ihan maanpeitossa koko rekka tossa. Kyllä sitä rahaa vaan tulee. Onko oikeesti näin helppoa tää homma?
Oh. Noin. Toosat solmuit. Vähän miekkaillaan välillä tossa. Me pitäis palkata kolmas työntekijä, joka vaan istus tuolla kopiinsa ja myyssä. Se ois kyllä kova. Joku kesäharjoittelija sinne. Soittelee vaan koko ajan johonkin maasiirtofirmaan. Täällä ois taas. Minuuten välein. Täällä ois taas. Täällä ois taas. Jaa. Kyllähän tämä on huomattavasti paremman näköistä tämä meidän kaivuutyö, mitä meillä on ekaassa puistossa. Mutta sehän alkaa olla niinku ihan tekemisen meininki. Kyllä minä käyn... huijaa tää peli mua. Siis 3% vasta. Minä käyn kuule vuokraa tohon isomman auton, että me saa... Joo. Kunnosatsi tätä hiekkaa. Otetaan Kenwortti. Ei siellä pökele ole vai? Dawsoni kyllä on, jos tuo Dawsoni oli aika iso. Otetaan Dawsoni sittenkin. Dawsonin nuuskaksi menee koko kaivin koneen. Saatana, nyt on kunnon panssari vaan. Oho, että vähän nopiakin saatana kuin mikään. Sinne sitä menee kuule. Hyvänä aika. Pitäisikö jää toi lelu tosta alta pois? On täällä molemmat sen. Kahdelle kesätyöntekijälle ois töitä. Siis oikeesti mä koko tän ajan täällä vittu touhunnut ja 5%. No sehän on ihan hyvä. Mulla on myös 2. Oi, tää nyt jäi kyllä juuri. Mulla on myös 2 tää kaivinkone skilliä. Kriittiset 2% enemmän on. Eiku niin totta, mutta äijä on kokeneempi. Isäukko oli kaivinkone kuski, niin nää siitä pariin. Kaksi skillipointtia pariin. Mitäs Veikka, kun tommosen liipheri vetää täyteen, niin tästä tulee fyffeä? Olisiko 2 kertaa enemmän? 7 000. Näitä kauhoja vaan tulee täältä. Ja silti tuo prosentti ei niinku etene. No, olisiko siinä kato se, että tota, kun nää kauhoja kaataa sinne autoon sitä, mutta se on täynnä, niin ne kaatuu takas sinne sun työmaalle. Ei se. Olisiko siinä ollut semmonen homma? Ei se niin ole. Ootko miettinyt, että se on semmonen? Onko täynnä? Kato, juu. No tuli just se, ai 9 000. Oliko se täynnä? Olis aika täynnä, joo vähän ylikin itseasiassa. Mitä toi maksaa toi iso laite? En minä kattele rahoja, kun minä menen työkoneen liikkeessä. Joo. Mä sanon, että isoin mitä löytyy. Sä ehti aamukin tulla. Tässä on yö touhu. Revitty menemään. 20% vasta. Tsekkaa tätä mun monttuu. Kyllä mä nyt säästin väärässä paikassa, kun mä otetaan Atlaksen. Hei, mä oot tehnyt 18% ja meillä on vielä 1 jäljellä. Pitäisikö sun vaan suosiolla vaihtaa nyt siihen isompaan? Pitäis. Meidän biokaasuplaneetta on 3% ja valaamis. No niin, nyt lähtee kuule. Kato minkä kokoinen kauhaa. Miten se liikkuu nyt ketterästä se kauho? Kato herra jumala sentään, kun no se niin, kaapii. Sieltä tuli heti 1%. Tosiaan. Nyt loppu pelleily. Siis tää on niin lähellä, et mä en saa autoista edes. Toosa. Tuliks sun puolella, sori? No mä oon tässä vähän etumatkalla. Pääseekö tuolla Toosalla näin enää tuolta pois, kun mä... Eikä sä tarvitko myyä vaan pois. Nyt alkoi tapahtua. Miskä on tommosen pippelikaivurin kautta näistä touhuisin? Se en tii. Oisa meillä myös ollut se rattori perässä oleva kaivuri, jos olisit halunnut vielä pienemmällä. Niin se joo. 12 tuntia touhuilee tää. Hyvä, että sä menee 12 tuntia muuten. 2000 years later. Oo. Kato. Noin. Kato.
Sit se on kuule resettimäimiä ja hommia jo. Noi. Clearata. Niin tämä koko saatana alue, kun tämä nyt on. Vittu, nämä pitää jää jonnekin tielle. Keskelle tietä niinkin. Miks sä haluat, että tie poikkaistaan nyt? Oho, melkein kaatui muuten tää vitu kärryton. Ei se ehkä sitä halua, mutta... Ei, halua. Se haluaa kaiken pois sieltä. Ai että. Me saatiin 400 tonnia tästä, mieti. Fuck yes! Me kannatti. Fuck yeah! Pitäisikö melkein, nyt meillä on niin paljon rahaa, pitäisikö ottaa melkein suoraan tota... Silleen, että... Mä haen ne kamat silleen, toimitaan tänne työmaa. Joo. Kato, mitä se maksaa. Ja tällä voi sitten nostella tällä Mellerillä, niin... Vai meneekö... Minä Melleriä! Niin. Vai meneekö ne suoraan noihin kuoppiin? Mä veikkaan, että ne ei kyllä mene niin kuoppiin. Kolme messiä ja kolme... Frömmörkki. Niin. Ei kun nosturilla, saatana. Tänne rakennetaan nosturi, kuule. Mikäs nosturi me tilataan? Mut eiks katse ensin heittää ne kamat sinne tota, monttuihin? Eikö nostella tällä nosturilla ne kamat sinne monttuun? Niinkö? Totta kai. Otetaan isoin, mitä löytyy. Elää nyt pienin. Tai en minä tiedä ihan samaa. He ottaa semmonen fast erecting. Niin, nopeasti erektoituva. Joo. Joo. Leaper. Joo. Aatana. Jumalauta, se tuli nopeasti. Oho, tällähän käytyy vitun nopeia. Tällähän... Tosko... No niin. Onks se niinku liian? Ei, kyllä tätä saa säittyä. Liepperi. Hei, ootas, mä avain sen kyytiin. Minkä sä nostat? Tämän reunimmaisen tästä. No niin. Oho. Joo, sinne tota... Nostas vähän ylemmäs, mä näen mitä tätä viedään. Joo. Viiä se sinne viimeiseen. Joo. No, vähän heiluu, mutta tuota... Kato! Oi, kato! Mihin vittu? Ai, kamala! Siis, vittu, te lähti kuin ohjusta, jätkä. Ei se... Mihin vittu se lensi? Ai, jumalauta. No joo, ei se näköjään ollut hyvä idea. Se oli oikein hyvä idea. Mitäs mä tänne alle? Katon, mitä tapahtuu. Oho. Vähän heilu. Siirtääks se vaan pois siitä? Katon, miten käy. Taas se lähtee varmaan jonnekin. No niin. Oh. Vittu, mä päästän montusta ylös. No joo. Niin tosiaan mä tässä mietin tota... Aiemmin sitä meidän kalustoa, niin lähdettiin vähän niinku mopoil moottorit jäl kyllä. No vähän joo. Semmonen pikkunen kaivuri ja... Mistä mä sen tietää niinku kokkeelle? Tässähän tää näkee tän... ...kätten jäljen. Joo. Kyllä me ollaan hyvää työtä tehty. Silti vasta 18%. Noin, oho! Sehän valmistui siitä. Nyt pitää päätä pukkaa sementtiä ihan vituusti. Miiven takobel. Koita tosta... Noin. Katsotaanpa mitä se sanoo, jos mä tonne kaaja. Niin katsotaanko tällä ei... Se pitää levittää tonne, tällä ei pysty. Aivan. No pitäisikö... Onks tässä joku säiliö, mihin se kaadetaan? Joo. Ootas, se on toi... Avaat toi luukku tosta perästä. Ootas. Hopper. Open hopper. Miltä sä nyt on? Mikä telakoituu. Joo.
Hetki, no, nyt on ihan päin vittua. Ei, mihin se nyt meni sen? Sä voit periaatteessa rämpyttää katoa sitä nappia, että se koko ajan täyttää sitä. Tää ei sitä nyt rämpykkään tarvitu. Mut silleen niinku, kuitenkin. Oho, ei se nyt. No niin, tulleeko sitä nyt? Nyt alkaa paskaa lentää. Kuraa lentää. No niin. No niin. Ei he tota hirveesti mene. Levitä vaan oikein kunnolla. Joo. Hyvältähän toi näyttää, eihän tässä... Eihän tässä oo hommaa eikä mitään. Se letku ei jumiin tonne. Oho, no niin. Meneekö ne vekooti kyllä tuo pumppu? Mitä vittua? Tässä on jotain mitä mä en ymmärrä. Oho, oho, oho. Pistääs toi nyt pois toi pumppu hetkeks. Tää toi koko maailma täynnä sementtiä. Ruikkii joka paikkaa. Hetkinen, niin tosta saa tän takaisin aivan. No niin, pistää taas pikkusen. Joo. Tulee viimeisen päälle valurauvat. Ei kun valuu se meni. Valurauvathan sillä on. Ammattimiehiä. 91%. Johonkin puuttuu vielä. Tässä on niin monta liikkuvaa osaa tätä laitteeseen. Eikä siinä montako se on? Niin on 1, 2, 3, 4. No on siinä vissi. Nosta ylös. Saaputaan nyt se perkeleen pumppu. Siis jos sulla on niitä varsia siinä niin vitusti, niin nosta vaan se ihan suoraksi ja sit lasket sitä. Jaa. Nosta niitä muitakin niveliä. Onks nyt hyvät nivelet? Eiku siinä on vielä kaksi niveltä mitä... No niin, se eiku suoraksi, toiseen suuntaan. Miksi? Että sä saat se suoraksi ja sit vaan kallistat yhdestä nivellestä sen. Että se menee tuonne ihan hevon perseeseen. Eiku nyt sitä keskimmäisestä veät sen alaspäin. Ah. Nyt keskimmäisestä veät ylöspäin. Mä sanoin, että se on vähän keskimmäisestä. 1, 2, kolmas nivel. Se. No mistä mä tiedän, mikä on kolmas nivel? Tuo äskönen mikä oli. Helvetti. Oota nyt. Ei täällä oo, ei täällä napeis oo mitään. Joo, ylös se. Nyt ylös. Joo, nyt. Ja sit se kolmas nivel on alas. Eli tämä. En mä näe enää tässä mitään. Ei. Mikä on kolmas nivel? Onks se, tää kolmas? Se. Hei, tämä on kolmas nivel! No niin. Se mihin alas. Pitää saada? Alas. Alas? Joo. Niin, sehän tulee nyt sitten suoraan siihen päähän. Eikö ei ylös, kun alas. Tuleeko se siitä alaspäin? Ei se tuu enempää. Ah niin se, joo, kun se on noin päin. No niin, no vittu. Turhaa voi minä tässä puhu mitään. Resettimiehen hommia. Tästä. No niin, kato nyt alkaa löytyä. Joo. Se vaati vaan pienen kato tommosen restartin, et niin se on. Niin se on. Mental reset. No, vähän sinnekin. Joo, siihen niin hyvä. Tässä on vähän kans. Sinne kans joo, hyvä. No niin. Huhhuh, voi hyvä jumala. Saanko mä kokeilla sen viimeisen? Okei. Eihän tässä on tähän samalla niinku kaivinkone. Ei tämä kyllä ihan samalla. Joo. Joo. Eikä se ole ohjelma vähän helpompaa kuin näppäimistä. Niin no joo, varmaan. Huh? Mene kato ihan vitu sekasin X ja Y-akselit, kun on näppäimistä koittaa. Niin. Huh, nyt. Loppusko se? Aha! Tästä täältä vähän lisää. Noi. Ootas nyt. Ei nyt mä menin kyllä sekaas. Niin. Eiku näin. Niin. Ootas, miten se oli?
Hyvää jälkeä tulee. Eihän tommoista sementtiäkään periaatteessa, kun ei sitä voi koskaan olla liikaa. Ei ikään tämmöisiä. Se on vaan vahvempi sit kyllä. No tosta menee suoremmaksi. Noin. Mihinkä ne meidän rahaa mut oikeesti meni silloin viimeksi? No sinne vitu sementti. Mut kun miettii, että meillä on nyt meillä on niinku noin paljon rahaa. Nyt meillä on ostettu... Ehkä sillä on vaan paska diili. Meillä on ostettu premium semeen. Soraa. Niin, soraa. Saatanako se tulla uitulla semeen, sä tulko? Kyllä se pikku muhuruja jää tonne, mutta... No, vedetään katso tuolla dozerille silleeks. Vähän lurtsua tulee tästä. Tää hyvä siinäkin olla vähän. Niin se on. Joo, vähän lurtsua tuohon. Oo, nyt se tuppos niinku sääski ihoa. Mistä sitä vielä puuttuu? Tuosta noin. Voi helvetti. Eikä tämä nyt vittu riitä. No niin. Voi saakeli. Niin. 120 tonnia sementtiä mennyt rahaa. Hei, täällähän on naapurin piha, jätän tänne. Poor walls. Niinkö sama homma jatkuu nytten niinkö? Ei saakeli, totta. No niin, mä takas. Oi. Oho. Ei tapahdu mitään. Niin, onko se sitten väärä? Mihin se tulee se? Onko se niin tarkka, että tuonne välleihin tulee se? Onko se sitten niinku näitä? Joo joo. Construction machine is empty. Oho. Tää on niinku Top Gunissa yrittää tankata lentokonetta. Eipä nyt sinne väliin. Onks joku magneetti siihen pääs, mikä on se... Oi, mitä nyt? Ei vittu! Painoin resetti. No niin, nyt sinne. Joo, no niin. Miten se meni nui äkkiä tyhjäksi? Kaijahan lissa. Oota, joo. Mittekö se avata taas se? Eikö se oli... Hei, se ei mahu avautu, kun olet niin lähellä. No niin. Nui ikkeästi. Sitten pitää vielä vähän tuohon. Ei tää niin helppo olekaan tää homma. Perkele, ei tuo... Oi vittu. Kato. Joopa se joo. Niin sitten. Tuosta me saa tuo täyteen. Tämä ei nimittäin käänny näin tiukkaan tähän. Otappa sitä letkun päästä kiinni. Siin. Sitten. Mitähän vielä johonkin? Onko nämä pilaarit tässä keskellä? Ai kauhea. Kyllä on tarkkaan. Nehän tulee helposti. No ammattimies, niin tulleehan ne. Ei tätä ihan pelkällä sillä sementtiautolla olisi voinut tehdä näin tarkkaa tuolla. Olis se vähän vaikeet voinut olla. No niin. Oi, yhtä ei tarvinnut tässä laittaa. Joo, kyllä se kolmellakin menee. Ceiling tähän element. Konkreettiin. Eiku mitä ei sinne pitää ensin ne elementit laittaa. Ei ku...
Onko meillä mitään elementtejä? Place prefabricated components. Mä katson ceiling components vai? Joo. Täällä sitä ostaa sieltä. Mä tuon ne suoraan sieltä tuomaan niitä. Joo, ne löytyy sieltä jostain. Jaha, nää ostit jo. Mistä näin nunnupia ostit? Kaupasta. Oota, nyt mä haluan tulla kyytiin. No niin. Annapa semmoset kunnon vauhit, niin katsotaan lähteekö se. Joo. Ja ota siitä kiinni, niin minä nappaan tosta. Joo. Ootas. Vittu, mä oon huono pelaamaan. Oota, mä pistän turvavälineet. Noin. Nyt on turvavehkeet, joo. Ja siitä vaan. Miksi ei nappaa? Ihan sitä keskeltä vaan ota. Tuosta noin. Siit, ai se oli noin pieni, okei, okay. No niin. Ja sit, oho. Joo, no niin. Jees. Jees. Minä pidän kiinni siitä, joo. Pidä. Ja sit menti. Ja sit käännyt, no niin, joo justiis. Vähän, vähän tuonne eteen. Ai perkele, oi oi oi. No ota, hyppäämme uudestaan nyt. No niin, ja siihen niin, jes, ja sit menti. Hyvä. Oh, ja sit lähetti. Oho, ai oi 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 oi. Ei se näköjään. Ei hetkinen, se on. Vittu, mä oon aivan hukasen sen nappien kanssa. Se on ihan hyvä, tänne vaan. Mitä se näyttää täältä ohjaamassa? Pitäskö se sieltä saa nähty, että mihin se tippuu? Meleikö vaan ohjaa tullut? Pientä tommoista. Puota vaan siihen, kyllä se menee oikealle paikkaan. Joo. Joo. Ei sinne alas, kun katolle. Todella varasen näköistä ollut. Oh, mulla on suojakypärä päässä. Hyvä. Joo. Ostitko näitä oikeita vehkeitä? Sailing element. Ah, tässä! Jaa. Jep. Mitäs tää nyt täältä helvettiä? No mut mitä nämä oli, mitä meni sinne? Vähän sujaa. Oho, no minäpä vähän väistän. Joo, onks sulla kypärä? Hyvä. Tää on vaikee, tää on taas vedetään konkreettiin. Joo. Voi helpataa. Viimeisen päälle letkut kunnos. Helvetin hienon näköistä tuo. Napata vauhtin oikein. Oi, oi, oi. Olisiko yksi sementtisuihku tähän väliin? Noin. Noniin. Oho, siihen tuli. Yes. Clear the area. Clear the area. Mikä siinä on? Niin se. Tarvitko resetoja ja ottaa ne pilarit pois? Noniin. Oi vittu. Hei, nää aukottiin liian iso pala mun mielestä. Ceiling component, niitähän meillä oli. Onko nuo niitä, mitä nää ostit? Eiks nää oo tämän näköisiä? Oh. Mä en tiedä mitään. Oh. Nehän näyttäis olevan taas tommoselta katto. Ne tulee tänne, joo joo. Koska tähän tulee katto tähänkin. Aika taas sitä perkeleen kuraa varmaan joku 5 kiloa. Joo, ei, vähän. 5 kiloa, aika vähän. Minä otan vastaan sitä se päällä vaikka. Joo. Joo, siihen niin vaan. Joo. Ja siihen niin, hyvä. Vittu, täällä alkaa olleen vehkeitä. Jos jonkin sortin. Semmosta kuin työmaameininki jo pikkuin, niin. Voi sanoa näin. Mittari raksuttaa joka vehkeestä saatana. Kaikki saatanan pumpu pääsee. No niin nyt lähtee kuule, katohan. No katohan ihmali. Montako seinää noit kerralla? Kaikki. En mä tiedä. Mitä pitää laittaa? Herra jumala, nyt saa olla varovainen. Minä me ottaa vastaan, et sä hättää. Joo. Mikä tää kuuluu pistää? Varmaan siihen sivuun ja sit... Niin, niin, kato sivuun tänne ja sit mä avaan sen ja sit nää saat ottaa sitä kerralla. Tässä on tilaa. No, sieltähän avautui niinku...
Niinku UFO olisi laskeutunut. Noin. Joko sitä saa? Niin otat se seuraava. Ota seuraava vielä sinne. Kato sinä. Prefabricated. Okay, prefabricated. Me pitää sitä laittaa tosiaan oikein päin ja oikeaan niin. Paikkaan. Totta, se on melko monta tähtiä näkyy kyllä tuolla taivaalla. Missä sillä on semmonen yhden? Ei säätä. Siis tässä on 4 nappia, miten mun mennä ne sekaisin? Niin se tulee tälle. Joo, no niin, katos. On komia, on perkele komia. Herran jumala, 3. tehty. Tää on kyllä melkoinen työmaa ollut, pakko myöntää. Joo. Kyllä se on. Oi saatana. Hei, voisiko anteeksi tavallaan sanoa sillä vaan, että emme jaksa tutkia kokonaan sitä. Kato, siellä oli kakkoskerros vittu eriksi. Ei saata. Lay bricks. Mehän sinne laittaa tiilet. Hyvin tehty. Nyt pistettiin urakkaa palkalla tiille paikalle. Onko rakentaminen oikeesti näin vaikea? Hetkinen, unpack construction. No niin, mä unpackkaan näitä vähän. Jaha, ok. Ja sitten kattua laitetaan. Ja sitten sementtiä päällä. Taas sama leikki alkaa. Tässä on kyllä melko älsbymiehet tekemisen. Oi vittu, tää on hieno talo. Hetkinen, miten tuohon huoneeseen pääsee? Unohtuiko meillä jättää sinne tehdä yksi ovi tänne? Ei sinne tarvi mennä. Ei niin kai, jos se menee täältä. On vittu rakennus. Teekö semmonen peleissä, on hidden area, niin toi on semmonen. Niin joo. Pitää miekalla lyö siihen se auki. Joku pommisuoja sitä tulee, mikä vittu. Onks tää liian lähellä nyt heitä? Pitäisikö me ottaa tota... No eihän se oo, se on todistettu jo monta kertaa, että ei oo. Mikä? Me ollaan sementoitu sitä rakennusta jo varmaan 7 kertaa. Miks tää letku ei sit mene tonne? Menee, siitähän se menee. Nyt ja nosta sitten sitä toista. Aina sama vitu ongelma. Ja resettiin. Painat toista nuolinäppäintä alas ja toista sivuille, tai toisinpäin. Siinähän se melkein meni. Ja nyt varovasti katsot tuohon. Pistä päälle se. Pistä päälle se vehen. Ootan. Nyt äkkiä päälle. Mene päälle nyt. Miksi saa päälle? Noniin. Yes. Jumalautaa mä sanon. Ei vittu, ja sinne seinää tekemään. Yltääkö siitä? Lähetään vittuun tätä oikeesti nyt, hei. Kyllä tämä pitää loppua. Ei murita hermoina, lähetään pari. Eikö joku Ramirentti tän tuu tekemään? Eikö mitään vittua, Ramirentti joku vuokrafirma. Joku varaamispalvelu. Pitääkö se mennä tuohon keskelle melkein? Kato mitä, tästä varmaan päästään johonkin asti. Joo, avaa se luukku. Hetki. Ja sinne vaan. Hyvä. Siitä vaan. Miksi emme pääse pumppuun? En minä tiedä. Meni ihan se. Vähän luvattoman kauan kesti. Noin. Ja sit otat johonkin, mihin se voisi ottaa. Tähän kohti. Vähän ehkä tänne. Menisikö 1, 2? No en tiiä. Eikä ton just siitä vaikka. Jäi sinne pikkukuoppa. Ei se haittaa. Ei haittaa. Mutta eihän luonnossakaan mikään ihan tasattu. Kusee sen täyteen sinähän. Nyt menee vähän ohi kyllä. Onko noin? Kyllä se vihreät näytti. No niin. Mutta ei luonnossa mikään vihriä. Noo. Paitsi naapurin puolen nurtsi. Noi. Se on semmonen 5 ruuttausta per siilo. Tää on helppo hei. On joo. Sinne jää jotkut kauppaostokset tänne sisäpuolelle. No se on. Ne löytyy jätsä.
Oi, nyt vähän tulee ylitystä. Minäpä otan taskuun, ettei me hukka. Meneekö sitä paskaa nyt sinne? Noniin. Se on siinä. Näinhän se on! Terve! Malauta, tää on pitkä tää vekotin, kato. Joo, ja hyvää jälki. Jälki on taattu. On kyllä melko vekotin saatu. Taisi ihan hirveet, tiiäks sä niin tavallaan olla vastuus tämmösen laitteen ajamisesta. Varsinkin, kun mietitekö toinen juoksee satana... kurpitsa päässä täällä vieressä. Mietitekö semmonen joku oikeesti, tiiäks sä joku niinku... Semmonen vitun kallis kerrostalo työmaa. Niin. Ja sä oot vastuus siitä. Pikku kolon jäi tänne. Se täyttyy sitä. Tai sitten tämmönen biosiilo, niin jättää vähän reikiä tuonne, niin eikä se haittaa. Yltääkö tänne? Aika pitkä, katsotaan, kuinka pitkä menee. Nyt toi ihan ääriasennus, katsotaan mihin se menee. Mä sinne saa saatana... Olla melko... Melko jousitukset. Kyllä sitä kuule joutuu vähän oi siirtämään nyt. Oi. Mitä täällä tapahtuu? Oho. Asioita. Nyt on kyllä... Nyt on kyllä vähän viksaatio ollut päällä sulla siinä. Mahtuuko täältä välistä tulla? Oho, kato vittu! Kappas keppa. Se on joku nyt irti. Sitä mä vähän mietinkin, että on siellä joku irti. Olisiko se nyt kuitenkin sit irronnut se yks? Vähän kurpitsapellon kautta käydään tosta. Avahan luukkuni täältä tulla. Kuraa, niin sanotusti. Ammattitermejä. Menneekö sinne mitään? Miten sinne kestää nyt kauan? No, tää on aika iso. Joo, just se joo. No, se meni vitutuksen voimalla. Noin. No niin. Se on semmonen, että mä rupean tätä kerimään, niin se on resetti. Meillä on melkein miljoona kasas. Mietin, me voidaan ostaa minkään näköisiä liippereja. Kyllä se on se Katiin kaivinkone, mikä me seuraavana ostaa. Se oli kyllä hyvä. Pitääkö taas lähteä ostaa seiniä? Eikö siinähän tässähän ne on? Tässähän on. No messää ajelemaan sitä. No mitkä ympyrän rakennusta? No niin. Mä vähän luulen, että tää ei kyllä jaksa nostaa. En tiedä. Jaksaa, kyllä. No niin, nyt alkaa tapahtuu. Taas vaan vauhilla heitetään ne seinät sinne kiinni. Sitten kun se vauhdilla heittää sen... Ei vittu, this cargo is too heavy for current machine. Voi paska. Nonni. Eipä muuta tätä kun kattoo, ei voida kaljaa. Joo. Sorry. Ei se mitään. Haluais kuulla hyvän biisin. Pitäis katsoa, kun tää laite on mobiilegrane. Noniin. Mobiilegrane, sinun nimesi kaunisana. Mobiilegrane, onko seinät jo kiinni? Ohoi! Oho! Nakkas metaalit seinille. Eiku jaa, mitäs nyt? Excavate! Oi vittu, trench! Salaojaa pitää ruveta kaivoon. Pitäisikö meidän ostaa se kaivinkone, paljonko se maksaa? No 250 tonnia, eihän tuokaan paha. Ostetaan, saa vielä 5% alennusta. Oli S-etukortti mukaan. Lidl-kortti. Eikö semmoinenkin nykyään ole? Paitsi, että onko tämä ojankaivuu se hyvä? Tämähän ruopii koko maa siitä saatana, kun rupia vääntää. No, sitten vaan dozerilla korjataan. Mikä kaseen kanssa korjataan. Jaas, tuleeko täällä katoa sinne? Se on ihan perkelevää. Se on ystäkään melkein, eikö se ole? No, vähän ehkä liian iso, mutta... Ei. Hyvän näköistä. Ja se on vaan positiivista, että tilataan rakennettaa isompi ojaa, mitä ne tilas. Totta helvetissä. Mitä vittua jätkät, me tilattiin vain yksi ojaa ja te olette kaivannut koko vittu pellon siljeksi. Joo, no me otettiin vähän semmonen isompi ojaa siihen.
Kyllä hyvä on tehdä kerran kunnon ja sitten siihen. Oi vittu, salaa. Saa. Ei se edes käännyt tähän. Mitä pyrkinä ympyrää siellä vaan? No se tasoittuu. Ja kuulta, mä kun tonne työntää tota... Se on se, vähän se nosturi edessä. Mikä toi? Aha, katos vaan, joo. Eikö mitä vittua? Oi helvete, mä sanon. Nosturi ees. Salahoja. 3 metriä leveä satana juoksuhauta. Hetkinen. Ja hirveet jälkeen. Ammattimiehet asiat. Gaspipe! Kaasuputka. Mitäs me nyt sellas tänne saadaan? No siinähän ne on. Tähän tuli nätti. Ja vauhista. Se on nimenomaan just näin, että tärkeetä, että sinne mahtuu se putki. Jos se on vähän liian leviä, niin sit se on liian leviä. Se ei oo niin justis. Kulmapalat oli jo joku käynyt laittaa. En tiedä kukaan. Olisiko tuo voinut samalla laittaa nämä muutkin? Niin, en mäkään ymmärrä, miksi meidän piti näitä. Ei 75%. No kohta valaamis. Siis tää on ollut yhden sakelin illan projekti tää työmaa. No niinhän se oli se puistokin. Oliko? No ei me siinä oikein hirveästi muuta ehditty tehdä. Miksei tämä mene? Miksei tämä mene? Mitä mun kuuluu tehdä? Jotakin potkasta sitä. Potkasta? Ei tässä oo potkunappia. Mut jos siinä on putki ees, niin miten mä saan sen toisen putken pois? Se ois pitänyt ensin laittaa tuo alempi niinkö? Niin et sitä saa irti enää vai? Kai se nyt tässä saa. Hei, tiedätkö miten? Meidän pitää lyö se tonne alle jotenkin. Tuolta alta lyö se. Nyt on tarkkaa puu. Nyt on tarkkaa. Vähän vauhtia. Ja sit lasketaan. Oi! Kato! Oi! Unbelievable! Ennenkin. Unbelievable finish, guy. Ennenkin vittu tungettu. Patukkaa jonnekin ahtaa sen reikä. Mitä nyt pitää kaivaa? Miks pitää kaivaa? En kaivaa. Miks pitää kaivaa? 3 days later. Ostako vähän vielä piaraseen, niin se on valmis. Joo. Noin. Nehän on gravelia. No nyt me saadaan katti käyttöön. No eihän täällä tarvitse fill up ja graveli, se on siinä. 26 tonnia, herran jumala. Terve. Artikuloitu vaunu. Oho, se vähän. Joo, hyvältä näyttää. Joo. Tuleeko siihen joku parkkipaikka sitten? On mitään helvettä. Pitäisikö se kase melkein ottaa, että mä menen vähän levittelen sitä? Joo, mä ottaa sitä kippaa vähän lisää. Tuko ahasta, kun tähän on tullut työvehkeä. Niin tämähän tosiaan tämä katti kulkee täällä maastossakin tosi hyvin. Tämähän on, oi helvetti. Tämähän oli ihan hyvä ostos. Tosi hyvin. Sitä mennyt tonne. Kyllä se ei tuolla... Tuo kase on vähän huono tuohon soraan levitykseen. Onko? Oo. No, viedään vittu sitten. 11 tonnia. Onko tässä noussut hinnat vai mitä helvettiä? Mä sun jalan paremmin. Potki. Polkee sen paikalle.
Ai ai ai. Mitä vittua? Miten ne kaikki yhtäkkiä lähti? Ei. 99%. Saako sen kaseella pukaattua? No nyt se meni. Ei tarvitse ajaa tuohon vaan. Se meni silleen. No mikä siihen tulee? Joku parkkipaikka niinkin. Compact gravel, niin joo, totta kai. Käykö siihen soil compactori, jos pitää graveli compactori? Sehän nimenomaan käy siihen. Sieltä vakkerneusoni tullut. Vakkerneuson. Jumanglavit. Compactora vähän. Kato, sehän. Sehän rupesi tekemään hyvää jälkeen. Nyt menee kyllä ihan sattuu. Ei se mitään. Special component placements material. Delivery, unpack. No ei tässä enää paljon ole jäljellä. Mitähän special komponentteja tänne pitää laittaa? Varmaan nosturilla vai? Tossa on rosentin verran. Siinä on. Oi. Jahas. Siihen tulee joku suojaseen. Laitapa nostelemaan. Mikähän vittu tästä nyt tulee? Mihin tähän pitää tämmönen seinä rakentaa? Voiton musiikki. Vähän niinku jostai Amerikan sisällissodan voittomarssi voi soimaan. Mieti, 91% tehtyä. Muistatko kuinka turhauttavalta se tuntui se, kun ruvettiin kaivaa ekaan ja ei tullut edes yhtä prosenttia siihen pelkkään ensimmäiseen kaivaukseen. Ja tässä sitä ollaan. Jallupun lavataan niinku ihan just. Kohta on valmis bioplentti. Nuuui. Ei vittu. Miksi ne voi ollut saman tien näkyään molemmat tuossa? Olis kyllä ihan kiva, jos tässä pitäis, tai siis pystyis rakentaa niinku tyyliseen, että niistä saisi jotakin päivityksiä itselle. Koska nythän tämähän on siis tosi tyydyttävää tämä rakentaminen. Tämä, ja tästä saa rahaa ja sitten saa rahalla saa ostaa niinku pehkeitä ja muita. Mutta sitten mietitte, jos sä vaikka rakentaisit joku just vaikka joku taksiaseman tai jonkun tai kuljetusaseman, niin sitten sä saisit vaikka halavemmalla fast travelia tai rakentaisit gravel station, niin sitten sä saisit halavemmalla gravelia ja muuta. Niin. Ilmaiset gravelit. Sitten siinä tuli semmoinen voittaja fiilis, että tästä oli todellakin jotain hyötyä. Tai eihän tästä on mitään hyötyä, jos kaupunkilaiset vaan saa puhtaampaa ilmaa haistella, niin vittuako se meitä kiinnostaa. Mihin sä niitä oot? Ei, en mä tiedä. Kautaan. No tuohon näköjään. Joo. Mieti, kun saas tommosen niskaa. Ai! Pitäis olla kurpitsakypärä pääsi, niin eikä ois mitenkin. No niin, unpakkaappa siitä. Tuleeko ne tänne? Sit vaan, clear the construction. Aa, nyt pitää purkaa tämäkin. Se on siinä. Se oli siinä. Sitten vaan peltorit päähän ja kuuntele palautetta. ei häntäkään näkynyt pahemmin. Hän tulee kattoo vaan. Tai no niin, se varmaan oikeassakin elämässä menee. Joo, mitäpä se turhaa tulee meitä. Häirittämään. Oi järskäles! You and your team did a good job. Now the farmers can deliver the excess manure. Joo. And the region is moving further towards sustainable energy generation. Toivotaan näin. Truth. Eikä se muuta voi. Ai että. Ihanan näköinen. Mitä helvetin renkaat siellä on? Mistä nuo autot tuli sinne?